Heippa, olen Märti ja työskentelen Lappeenrannan keskussairaalassa ambulanssina. Olen ollut täällä töissä 11 kuukautta ja osallistin kielon kielikurssiin noin vuosi sitten. Ja kurssi auttoi minua paljon työhaussa ja opin siellä suomen kielen kieliopin hyvin. Ja opettajat oikeasti tietävät, miten kieltä opetetaan. Ja olen käynyt myös muilla kielikursseilla, mutta minun mielestäni kielen kurssi oli tehokkain. Ja työhakeminen Suomessa usein hyvää kielitaitoja ja harjoittelua ja valmistautumista haastatteluihin. Suosittelen kielen kursseja kaikille, jotka haluavat oppia suomea ja hakea töitä Suomessa. Ja lisäksi Suomessa työskentely on ollut minulle tosi hyvä kokemus ja kiitos.